Taas loppui, mutta siis tossa oli meidän mökki silloin, niin tossa on siis vaan pikkukeittiö ja sitten pikkutupa. Niin silloin nukuttiin tossa. Ja silloin meillä oli täällä rannassa, niin meillä oli siis semmonen saunamökki. Ei kylläkään toi nykyinen. Ja sitten täällä puusee. Ei myöskään kuulu. Tuossa aitassa ei siis, siellä on pari kerrossänkyä. Ja siellä näkyy vielä toi pikku mökkinen, mikä on siis mun mummon kotitilasta, mutta vaan siitä osa. Ja sitten tästä mennään rantaan. Siellä näkyy, en tiedä näkyykö, mutta siellä näkyy vielä meidän kesäkeittiö vähän. Tuolla siis on järvi, mitä ei siis näy. Se on siis rehevöitynyt ja tuossa näkyy meidän entistä mun kotitaloa, mikä myöskin on nykyään aika peitossa, puiden peitossa. Mä nyt käppystelen tonne rantaan mökille ja mä ajattelin, että sitten kun mun vanhemmat joskus, jos mä saan siellä semmoisen hetken, että en ole vanhempien kanssa ihan fuusioitunut yhteen, mitä yleensä tapahtuu, niin mä voisin tehdä sieltä semmoisen esittelyvideon vielä, jos mitenkään kiinnostaa. Mä painelen nyt tämän kanssa tonne rantaan ja sitten palautan palallaan. Kiva, jes, moi!